Okei, täällä on ehtinyt tapahtua paljon. No kun me saadaan tässä epäkuolleelta turpaa, jos mä edes osuisin. Iihin, ouch. Flippen on vaan ollut aavikolla, mihin vain hullut menevät. No ei oikeastaan ole väliä. Voimme tokeen mennä pidemmälle tonne itäänpäin myös. Katsotaan mitä siellä on. Se on ihan hyvä idea. Tonne kaupunkin pohjassa. Toi punainen alue. Kaupunki, joo. Voisiko sitten katsoa niin, itseasiassa? Joo, se on siinä. Mennään vaan. Toi sun nauru ei lupaa yhtään mitään hyvää, mutta... Ei. Niin, sillä isolla poppolahan voi syökätä vaikka tonne varpaalle leiriin sitten, mutta mennään hakemaan sitten nopea kuolema tuolta. Olisiko mun pitänyt jättää meidän koira ottaan tähän? Ei, siitä voi olla hyvin paljon hyötyä. On se Witch Doctor maski, ei oo. On. Ajaa. Päällä vai? Se on mukana. No se ei taskussa hyödytä stättiponuksien kannalta. Tämä on hirveen ruba. Mut et sä joudu kattelemaan sitä. Sähän voit ottaa sen sitä sillä lailla niinku, et se ei näy sulla. Niin, ja sit pystyykö se värjäämään, niin... Onks nää niitä kipiä, missä saa rautaa? Ei. Nää on näitä siis tän mustien raunioiden kiviä, mikä on. Niistä ei saa yhtään mitään. Muista, että mä kävin tässä nopeesti. Tervetuloa kirottuun kaupunkiin. Tässä on 2 skorpionia. Mitä niistä saa? En mä tiedä, kun mä en ole tappanut yhtäkään niistä. Pitäisikö tappaa? Ota joku yksinäinen. Tuolla on ainakin yksinäinen täällä huipulla. Se tappelee mun kanssa, oisko? Kato. Eikö se liikkuu vaan? Ammuko? Jos niin vois kiivetä tonne ylös ja ampua jousipuselle sitä, niin se ei... Niin Iron Arrowit pitää laittaa muuten. No. Mitä kävi? Flippen vaan smashed. Melkein olin smashed taas. Oh shit, tohon ei pääse ylös vai? Mihin? No nyt se ei tuu sitten näkyviin, kun mä oon tässä. Nice. Tyynin toisella puolella niinku tykkää oleilla. Voi paska. No niin, nyt se tulee. Tuon tänne kans ampuu. Oho! Pikkasen teki damagea mut. Jaa, sinne menee koira. Ei ollu edes paha. Dead. Is dead. Tää on helppo alue, kato, ai että jaa, kato, helppo, ei mitään. Tästä saa sitiniä lihaa. Ja itchoria. Joo, itchoria me tarvitaan nyt. Noniin. Alkemiaa aika paljon. Tuolla on joku äijä. The unnamed city. Mikähän tää tykkää? Mä noin dokolle vähän ruokaa. Unnamed city. Mikä tää itchorista saa tehtyä? Alkemia. Okei, tulee. Oi, perikö! Toinen vieressä. Paro! Oi vittu, tässä onkin tämmönen paskiainen vieressä. Olet. Voisitko hyökätä edes sitä tyyppiä kohtaa? Alhaalla rinteessä 2. Ei, mä kuolin! Mut tapetti. Selviittekö te kaksista? Mä oon vähän heikossa haapessa. Mä oon kans heikossa haapessa, mutta pärjään. Sun koira täällä kippaa niitä. Tai hyena siis. Okei, se on sieltä jo kanssa. Ai vittu, ne on perässä. Pitää kiivetä ylös. Okei, toinen Relic Hunteri.
Mä tuun heti, kun mä saan taas toimii tän sillä lailla, kun tää ei nyt suostu. Okei, nyt se taas suostuu. Mä hiilasin täällä itteni. Ottakaa mua please siinä. Täällä on pomo. Osiris on hyrkäni. Mä kuolin. Mä pistän itse asiassa sängyn tähän. Okei, Frippen, oota siinä. Mä tuun sinne. Älä leave, please. Ei! Alkoi kuulla huoneen uutisia, Atsu. Mun koira on kuollut. Onko se kuollut? Ei, torku! Nyt me surraa tässä. Joo. No, se oli viimeisenä pystyssä ja sieltä tuli yksi pomo kimppuun. Vaarteinitsestä ja pomo, ne on aika kovia tyyppejä. No, mä teen jotain hirveetä dorkulle. Ei oikeestaan. Pistän tähän kanssa. Jos siitä tulee hyenä karkas, niin saanko mä tehtyä siitä ton täytetyn vai? Niin, joo. Palvelit sinua. Joo, cleaverillä vaan. Eläessään ja kuollessa. Joo, joo, sä voit pistää seinälle kaikki sun kuolleet lemmikit. Niin, no pitää ottaa seuraava. Dorku taisteli hyvin. Se oli viimeisenä pystyssä, mutta kun siinä oli yksi exile ja sitten pomo, niin se joo, on vähän... Joo, mä karkuun ne vaiheessa, kun mulla olen tosi vähän helttiä. Joo. Ääni petrolli tois... Mitä, pyrkö? Kato! Mikäs vittu paskaa? Nyt tulee muuten korruptio meikäläisiä. Joo, ei se mitään. Tää on tää tyyppi. Paitsi ettei oo valkoinen. Ei perkele, kun se lyö! Mites tästä saa? Voiks ottaa cleaverillä sen pää? Mä haluan sen... Cleaveria. Mulla on cleaveri. Okei. Okay. Tosta vois ottaa tota... Otanko sen pään eka? Joo, se... Sain niinku vielä lisää cleaveria? Pään tarvii. Mä sain sen. Okei. Okay. Tosi, tästä tulee... Joo, tää on lievästi kirjoittua aluetta, muun muassa. Geenin korruption, pitäisikö meidän siirtyä ai, vähän muualle? Ai se petrolli. Perikele mä olen sen. Mis petrollit jätettäis? Mä tuun kohta. Tohon Flippenin luoksi. Mihin Flippeni menee? Me pistettiin molemmat siihen. Joo. Iso rakennelma tässä. Joo. Pääskö tonne sisälle? Joo. On täällä sellasiakin niin paikkoja. Oliko täällä niitä skorpioneja jossain? Täällä on pahempia. Tossa on lisää lepakoita. Otaks me niitä? Mikä ettei? Odot. Kaksi tulee. Okei, okay, yksi maissa. Lähetään sitä. Näen tämän toisen, ottakaa te siitä. Oh, demonin verta! Nice. Mä pistän tähän näin ton... Joo, demonin versio on ihan pop. Mä pistän tähän näin johonkin niin bedrolliin. Kunhan saa löytää tarpeeksi hyvän paikan. Noin. Mä pistin spam pointtini tähän. Mä spamnaan sun viereen. Kuuluu jotain isolla mörköä täällä. Täällä on mörkö. Jaha, ja korruptio tulee. Perse. Jos tuota korruptiota vastaan voi taistella. Ei oikeastaan mitenkään. Että siis sitä vaan poistuu sitten noilla entertainereilla. Mut se on negatiivista HP:ta siis käytännössä. HP-maksimi alkaa laskea. Eli tässä on tämmönen hauska sanit. Me ollaan aika pitkällä itseasiassa. Me ollaan kohta sydämessä. Mm. Onko se viisasta? Ei. Ei. Olis me ikinä tehty parin mitään viisasta? Ei oikein. Mä haluaisin tietää mikä se hirviö on. Mikä hirviö? Kato mikä heppu tuolla on. Joo, se on iso heppu. Me ei varmaan tota saada kyllä keskenään. Mikä me vittu toi on? No ei oikein. Se on sängyn paikka nyt kuule meikäläisen. Se otus missä me kuullaan tuolla oikealla.
siihen. Siellä voi olla lohikäärme. Sitä sängyn tänne. Kato Santsu, mitä siinä päällä on. Oh shit, mä herätin niiden huomioon. Tosin me saatais luuta meidän kompostiin. Aina kannattaa ajatella positiivisen kautta. Ato! Siistiä. Täysin muuttu Dark Soulsis. Moro. Jep. Moro, me saadaan täällä turpaa. Me löydettiin... mun koira kuoli. Torku on kuollu. Voi ei, voi ei. Mutta mulla on siellä yksi hyöna. Alunperin se piti olla sulle, mutta huppiista. Okei, täällä on ehtinyt tapahtua paljon. No kun me saadaan tässä epäkuolleelta turpaa, jos mä edes osuisin. Iihin, ouch. Mut me saatiin komposti. Vetäydy vaan, vetäydy mitään. Vetäydy vaan. Sulla on rauta-ase. Eiks se tee mitään noihin vai? Teräsase olisi parempi. Jouskalmo tuli päälle. Väistä. Olisi ok. Joo, mä yritän. Eli teräsaseet vähintään, jos tänne tulee. Oli mä mun suola. Sori, mä etän äkkiä hiilata. Eli tästä löytyy kossameriä. Kompostia löytyy näistä. Oi. Feline pelt. Kompostin löytämistä. Joo, mä oon iloinen. Meillä on muuten sinin nykyään komposti myöskin. Joo. Advanced Armor Repair Kit. Silverstonea. Oilia. Crimson Lotus Flower täällä. Joo, sama löytyy. Oliko siellä hämähäkkejä, kun oli sitä kossameria? Ei ollut, sitä tulee muusta. Me mentiin nimettömään kaupunkiin, täällä on ihan hirveitä juttuja. Täällä on näitä lotuskukkia tässä ajassa. Joo. Tuli jotain. Me yritetään löytää, mikä täällä huutaa. Se on mahdollinen lepakko. Black Lotus Powder. Mushroomia. Mä vielä connectaan serverille, mutta kohta ihan siellä. Ihan rauhassa. Meillä on me täällä... yritetään tulla takas. No tossa meni ihan hyvin, kun me sentään lyötiin samaa kohdetta, niin... Joo, pitäisikö lähteä näinä arteina takas? Sini ja moikka. Ai te olette tässä. Hei, mennääs tonne... Mä ehdotan, että me mennään tonne isoja ovia kohti. Okei. Nyt mentuu. Isoja ovia... Alas trendsi. Sitä mä olikin miettinyt. Ja se on sitten... Jälleen kerran Petrolin paikka. Joo, se on Petrolin paikka. Onks Antsulla Petroli? Siellä on 10. Mä jätin silloin, kun sä meni siihen samaan, missä sulla on. Joo. Näetkö siellä on tyyppi? Damn, joo. Jos me akrataan yksi, niin tuleekohan kaikki perseeseen? Ainakin jos bossin akroon, niin veikkaa, että noin kaverit tulee. Joo, tää on ihan, sanotaan nyt tärkeetä aluetta, mutta joo, sieltä tulee hirveä luurankospammi, jos me aletaan hei, mättelemään ton kanssa. Voiko se oikeastaan Rami teleportata mut sinne? Joo, niin mä pääsen heti actioniin mukaan. Nyt joo. Mä oon täällä. Jos sä oot täällä. Meneekö näitten kimppuun vai? Mä sanoisin, että ei mennä. Se on siellä vähän liikaa noita. No. Missä Antsu? Tässä on takana. Tulee, joo. Täällä on kyllä siis paikkoja, mitä pitäisi tutkia ihan niin kuin tarkoituksella, mutta... Nää on aika kovia pomoja myöskin. Pitäisikö mennä Skorpionia, kun sitä... Eikö sulla sitä, sä sitä Ikoria tarvit? Niin joo. Mennä Skorpionia tää... Mulla on parempi ase sulle, Antsu. Okei. Okay. Mä poimin ton luurangolta. Siinä on Cutlass. Se on vähän huonossa kunnossa, mutta se on... Mun mielestä se oli teräsaseen veronen nyt toi damage. Okei. 20, joo. Mennään joo, katso niitä... Mennään takaspäin ja katso tuossa kaupungin ulkopuolta, että jos siellä on niitä skorpioneja lisää. Joo. Pitää muistaa, että meidän petrolit, ettei me vahinko spawnata tänne. Jep. Joo, tai muistaa vaihtaa sen sänky. Mä en muista tietenkään. Eeppiset musat. Tuolla on purppuraa sumua. Onko siinä lepakko vieressä? Joo, siinä on kaksi lepakkoa. Sä sun petrollis. Joo, mä... Olis paavanannut siihen.
Sitten on inventori. Joo, täällä on kyllä ihan... Tarviks mä petrolli? Joo, kannattaa ottaa. Varmuudeks? Joo, mulla on varapetrollikin kyllä, mutta... Okei, okay, no sitten... Sit mä oon valmis teleporttaukseen. Okei, okay, odottakaa. Hei, mä taisin löytää se meidän hirviö justiinsa. Okei, okay, odottakaa se hetkinen, mä teleporttaan. Tossa on Lore... Sininen. Tuolla. Hei, Flyppe, tuu tähän, missä mä oon. Oota. Noniin, tervetuloa kirjoittuun kaupunkiin. Nääks sä ton tossa? Kiitos. Joo. Portaiden päällä. Mä tiputan petrollin sulle. Sini. Ei kun hetkinen, tossa oli molemmat. Jätetäänkö me petrollit tähän ja mennään vetää tota tuolla turpaa? Miksei? Mä, okei, okay, jätetään petrollit eka tähän. Paikka, etsii vain paikan mihin saa sen piste. No tässä on petrolli. Noin. Mä yritän katsoa mihin mä tän juustonpalani voin jättää. Ja sinilläkin on toi falkata, mikä tekee ihan hyvää jälkeä. Se on vähän hidas. Mut Sini, niin muuten mä oon hommannut meille tota vähän... Mikä tää on? Tiiltä, että me saadaan rakennettua meidän kodista vähän parempi. Joo, on niinku neljä artenetsiä, mikä mä näen. Ai, mut mennäänkö me tota? Toi tuolla. Joo, siis nurkalla. No vittu. Halutaanko me vetää turpaa? Se voisi ehkä poimia. Okei. Okay. Sanokaa, kun saa ampuu. Tulta. Ai tää, mennään tän kimppuun nyt. Joo. Tai ei ihan riittänyt tuossa. Jos me kinataan se tänne, niin että se tulis niinku... Ei, me sinne asti noin uudet. Te ammutte väärää kohdetta. Ammutte väärää seinä. Kohdetta. Mitä? Ah, hei, hetki! Täällä on joku! Hei, wow. Mitä? Siis eikö me tota monsteria menty tappaa? Sehän se idea. Killulin. Ei, tota artenetsia. Mä puhuin tosta monsterista koko ajan. Mä puhuin artenetsiosta, hän sanoi, että neljä artenetsia meidän oikealla puolella. Mä puhuttiin tota... Ansun kanssa tosta monsterista. Niin. Okei, kannattaa ehkä puhua asioista. Niin mä sanoin monsterista. Me puhuttiin, Rami, me puhuttiin, molemmat me puhuimme molemmat monsterista. Nyt siinä on mennyt vaan, ei vaan kaikki kuulu sitten. Alarinteessä. Mitä on kolme täällä? Tuolla on yksi iso ihan alhaalla. Otanko me näitä isoja runkkareita sitten? Eli monstereita siis. Kokeillaan ainakin yksi kerrallaan. Joo, eli toi on siis lohikäärme. Mä sain sen perään. Joo, siis tän nimi on lohikäärme. Tuo alhaalla on sitten yksi helvetin iso lohari ja sitten vielä toinen pieni lohari. Tultako tulee? Ei tullut. Kato. Hyvätys. Mitäs se tekee? Se pukaa. Meni vähän cheatiks toi, mutta... Noniin, nyt saadaan sekin. Siitäkin vois ottaa tietysti ton... No vois ottaa sen tota... Pää. Ota se pää, niin mä saan ottaa ton. Eli vasemmalla alhaalla on nyt kolme lohikäärmettä. Ui, niitä on kolme. Joo. Pitäskö? Niin yksi kerrallaan vai? Joo, jos sais on yksi kerrallaan noita akkuja. Kato, kun toi menee tuohon portaiden päähän, niin saadaan varmaan. Perikö. Saa täältä jotenkin. Niin onks täällä oikealla yksi? Oisko? Pääsisköhän noihin raunioihin sisään, en tiedä. Ei oo ketään. Saadaan toi yksi houkuteltua, niin. Melkein. Hei, nuoli sade. No niin, nyt se akrosti. No niin. Tää on oikein. Eikö nää hyökkäysanimaatte tuon, niin sitten mikä tässä? Tää on vähän hidas. Ouch. Oi, pörkä! Tän takia sitten ei kannata antaa, mä hiilaan. Mä otan sen tota... Kaikki otti päihinsä. Ui, tästä sai hyvää lihaa. Dragon Bonea. Oi. Mä otan yhden pään noista tommosista. Mä en saanut turpaani. Mä en tiedä, pärjätäänkö me ihan tuota bossia vastaan.
Ota ainakin nyt toi yksi vielä toi pienempi. Jos sen saisi agrottua vaan täällä. Onks sillä hiiliä, hiilikamaa kaikilla? Mulla on yksi vielä toi... Mulla ei kyllä ruokaa tai mitään, et mulla on vähän hiilikamaa pienessä. Mä tiputan sulle ruokaa sitten. Ja mulla on 4 wrappia, niin saat nekin. Mulla on 1 wrappia, mutta joo, kiitos. Mulla on wrappia kyllä. Niin me saattaa... Mites me saatais toi toinen tänne? Jaa. Saakohan se täältä jotenkin houkuteltua? Vetämällä. Mä tuun flyppenin mukaan ryöhun. Tulkaa sitten pelastaa meidät. Noni, tästä. Oho! Se loikkas! Se joku lähti kiertoradalla. Älä mene liian alas, toi yks akroa. Mä otan tän, tulkaa pelastaa. Ota, älä! Antsu, älä! Antsu! Kaikki hyvii! Mä oisin halunnut ottaa sen pää. No, mä otan ton pää. Tuossa on toi iso. Ootteks sä palviita vetää iso turpa? Mä hiilaan. Hetki pieni, joo, mä voisin. Jos peli haluaa, että mä juon. Hyvin tää menee, ei tässä mitään hätää. Ammukset ja hiilit riittää, niin joo, mikä ettei. Yep. Nuolisade. Joo, kun on nuolisade vai. Siinä on hiljaa. Siinä on, se muuten vahtii tossa. Joo, ei siis. Kyllä me tota vastaan pärjätään. Arkku tossa sen hännän puolella. Okei, mulla on se avain, niin te otatte sen pään. Ja muut, niin mä otan arkun. Mulla on avain? Mistä se avain? Mistä päästä te puhutte? Onko siinä lootissa joku pää vai pitääkö sille tehdä joku operaatio? Joo. Pitää hakata. Kyllä he hoitaa Cleaverilla sen, niin kaikki hyvin. Joo, aha, okay. Mulla on, mä sain joskus meidän sitä hämähäkkiseikkailusta avaimen itselleni. Joo. No niin, onko porukka valmis? Kyllä. Jop. Mitä? Mulla meni ihan ilmaa vaan toi nuoto. Nyt se on. Älä kiusaa! Okei, sillä on aika paljon helaa. Hyppä nyt, et vittu kuole sinne. Mä kuulen mihinkään palautua. Tulee kohti. Tässä voi vähän hitboxtava erikoisen. Voi vittujen kevää! Ei sotana! Oi perkäs! Se vaan tisti mut! No, mulla on petrolli vähän matka päässä onneksi. Oi! Oliks mä olin alapäässä? Pärjäättekö te? Joo. Oi perkele. Okei, eikä se nyt tuu mun kimppuun. Joo. Se tulee mun kimppuun. Minä lähden sinistöön. Ei hätää. Minä juoksen karkuun. Mä ei se saa mua kiinni. Mun kimpussa. Lalalala. Eli nyt tulee ylös. Se ei oikein saa päättää, että mihin se menee. Voi vittu, kun tässä on ihan oikein. Voi vittu, jenkevät! Tää tekee ne pedrollit on niin hyviä. Kuoli taas. Mä en pääse hitto ylös tätä mäkeä, vaan tää vetää tää hiekka mut alemmas. Osu nyt ees sen persiin. Okei, okay. Nyt se tulee. Okei, mä harhautan sitä juoksemalla karkuun, niin tuota, ei se selvä. Mä en pääse täältä vaan hiekasta ylös. Ahotais pari sun perseeseen, nyt sä huomasit mut. Se huomas mut.
päättää, mihin se hyökkää. Mä etin muutama heitto itseksi. Joku adventurere vaan kattoo, kun me saadaan turpaan täällä. Kene perä? Tulee mun perä. Se vaihtaa kohta, että... Mulla on vaan enää 30... vähän 30 nuolta. Se vaan sottas meikäläisen. Ei! Pääse pakoon! Ota mä edes vaan... Mä herään tästä sängystä. Ai että... Mistä pandeket? Väärän suuntaan. Kuoli. Isän me saadaan tää saakeli alas. Vähän epätoivoa taktiikka. Totta kai. Joo. Epätoivoisella taktiikalla, mutta kuitenkin. No, mulla ei oo kauhean paljon ruolia enää jäljellä, mä uskon meihin. Voi tikuttaa sulle jotain. Älä vielä. Ryppeli elää, vaikka jäikin sen alle. Joo, nyt sulla on jalka haavoittunut. Hyvä. Toinen jalka, hyvä. Jalka on sama. Joo, se voi kriitata jalkaan tosiaan sitä, ja se on kannattava taktiikka. Oh, mä luisun! Okei, mulla on huonompia nuolia, mutta nää toimii. Joo, siinä on se luisumisvaara parissa kohtaa. Joo, mäkin oon jo vaihtanut huonompiin nuoliin, mutta... Ei hätää. Se on jo alle puolessa välissä, me ollaan hyviä. Joo, eihän sillä enää kuin 20%. Hei, kun tasainen maasto on vähän parempi, jos se sais siihen. Oho, se kääntyi tollain. Yhtäkkiä. Vittu! Mä en tiedä, ketä se hyökkää. Epkää! Tomia, minua tulee kohti. Meri ottaa mun staminaani. Joo, minua. Jahtaa minua. Se kattoo mua. Tamputtaa takapuoleen. Ei, ei mua. Yes. Mä pystyn tästä teidän välissä hyökkäämään siihen. Lasi tänne vähän tasaisemmalle alueelle. Niin. Oh, nyt se tulee tänne. Okei. Okay. Go, ihan go, kuollut, go. Ihan joo. Okei. Okay. Tulee ammo elää, oho. No niin, muutama vielä. Sillä ei enää paljon. Mä tiedän, että toi oli vähän Hail Mary, mutta mä ainakin sain siihen vähän. No niin, mitä? Se vieläkään kuollut. Ei se vieläkään kuollut, mutta se on melkein. Tulee. No ammo. Tää toista ammo sit kehii. Se on niin pitun pienillä. Kuoli. Nytkö se kuolee? Noniin, nyt se pää. Nyt se vitun pää. Yes, hyvin tehty. Yes, mä sain sen pää sit. Okei, nyt otetaan siitä vähän kamaa. Uusilla on kaikkea kipaa täällä. Silläkin on noita throwingina. Eiku niin on, hei, antakas. Mulla on ne throwingnaimit, ei hätä. Mä tiputan ne tähän sulle. Mä heitin kaikki ne siin. Ole hyvä, tossa sulle. Mä otan tätä Ramion takaisin, niin käydään sitten hakee noi... Se arkku, koska mä tarvitsen vahteja siihen. Onks Rami missä? Mä oon olla rinteen puolella. Mä kattelen neijän ruumiita tässä näin. Tää voi varmaan skinnata. Joo, skinnaa. Tässä on pää niin, mikä ettei. Mitä sä saitit? Saatiin jo pää. Exotic Flesh. Joo, Exotic Flesh on hyvä. Ja Dragon Bonea on tullut ja Dragon Hornia ja... Noni. Joku ruumis on ilmassa.
Joo. Joku on kappi. Otan... Toi näyttää Rami sun ruupilta. Noniin, tuutteko se pupukkaa? Ai. Joo, mennään vaan. Se oli ihan hyvä, että te suojasitte mua, kun mä huomaan, että te olette tällä välin, kun mä en ole ollut pelaamassa, niin saanut aika paljon leveleitä. Mä oon vasta levelillä 17. Mikähän jousi sulla on? Mulla. Mm. Bossian bow. Okei, niin se on se improvement hunting bow tasonen. Varmaan. Kyllä tää niinku, joo, kyllä mulla on ihan ok aset siis ja tällä, mutta mulla ei vaan niinku leveleitä. Mä olen myös hyvä juoksemaan karkuun. Reliikki fragment. Ja mä sain hardened letter, insulated wood ja hardened brick. Ja sitten waterfilled glass flask. Noin. Pitääks täällä tehdä jotain? En tiedä. Me haettiin nyt tää arkku. Tänne ei varmaan. Lähetäänkö me saaliiden kanssa kotiin? Fragment of power! Kuulostaa voimakkaalta. Joo. Lähetään nyt kotiin päin. Mä sanoisin, että nyt lähetään kotiin päin. Joo, täällähän löytyy näitä pomoja. Ja sitten löytyy myöskin juonellisesti tärkeitä paikkoja. Mä ainakin tarvitaan nyt lisää rautasia ja noita nuolia. Sitten jossain kohtaa, kun meitä on vähän enemmän, että saadaan Henksikin mukaan, niin mennään sitten viidakkoon. Kuulostaako hyvältä? Eikö Henksi sanonut, että se on tulossa? Joo se ikälle kaupassa. Niin. Oli kahteen asti tossa pelata. Huhhuh. Ottakaa petrollit. Mä en muista, mikä oli mun. Se oli kyllä semmonen työmaa toi. Joo, siinä oli työmaa. Vihreä lohikäärme. Onko tää ripustaa tän pään nyt sitten sängyllä puolelle? Joo, siis taksidermist. Voidaan tossa ottaa oikein skorpioni samalla. Joo, niitä löytyy kyllä. Skorpioni nyt kun on sini. Me saadaan sitä ikoria siitä alkemia. Joo, kyllä teräsaseet olis tosi paljon paremmat tuossa tilanteessa. No, kaikkia nyt ei ole. Ei kun siis, ne kaikki on, aikana. Ei kun siis, se aika on nyt. Mä sanon, että siis pystytään terästä ruveta nyt tekemään. Mä näin tää. Täällähän okay, niitä oli skorpioneita. Tossa. Tuolla on kaksi. Saako selvittää. Ampua? Joo. Jo nää ei liian kovia ollu onneksi. Sain yhden nuolen takas. Ota sä. Mä sain levelin, yes. Jee. Mulla on knowledge pointteja ja attribuuttipisteitä 3. No, mä menen myöskin hakemaan itselleni ehkä uuden hyenan. Tai otan sen, ei mä otan sen hyenan. Se on, siellä on täynnä nyt kenneli. Ei kohta, kun mä otan sen yhden valmiin perushyenan itselleni. Joo. Montako sinne mahtuu? Norku kuoli. 5. Siellä on se sun kissa. Ja mä tota noin, Siri, mä menin varastaan sitten 3 kilpikonavauvaa aamulla. Joo. Miksi 3? Okei. Okay. No se syys sattuu olemaan niin hyvin siinä. Ja. Koska pystyin. Tai for, niin sillai, se vastaus on joko for shit and giggles, tai sillai koska vaan vittu voin. Joo. Ja niin kuin nähdään, niin kyllä noita eläinkumppaneitakin kuolee silleen, että... Joo, ei kannata enää nimetä niitä. Restit niin. Torku, mulla on sen ruumis vieläkin mukana. Niin. Kyllä. Mut siis siitä oli hyvin paljon hyötyä, että... Joo, se auttoi teitä ihan vitusti silloin, vaikka mä en... Eli vaan keksii joku taika, millä sä voit joo, tota Sini. Noin... Hei, mikä kyltti täällä on? Joo, varokaa koira. Varo koira, ihana. Joo.